taas. Mulla on tänään aamupalaveri 9, niin mä oon täällä ennen sitä teidän kanssa meikkailemassa. Ja kaivelen tässä vähän meikkejä esiin. Mä näen täältä sivusilmällä meidän kissan, joka on hyvinkin hereillä. Eli kaiken sortin äänet ovat siis mahdollisia. Oliko minussa toista meikkivuodetta? Ei, mä oon tätä. Selvä, mennään tälle. Onko kukaan nähnyt maikkarilla meidän videota, jolla haetaan osallistujia mun rakkausohjelmaan? Jos joku on nähnyt, kommentoi alas. Elikkä siellä on tosiaan meikäläinenkin siinä videolla. Ja siinä semmoinen mies ihminen pyyhkii naisia näin live-tilanteessa vasemmalle. Ja siinä haetaan ohjelman mukaan ihmisiä. Ja nyt se haku on auki. Mun pitää yrittää muistaa laittaa tonne alas linkki sinne maikkarin hakuun, eli se on auennut nytte. Siellä on pitkä lista kysymyksiä, joihin pitää vastata. Kaikkiin ei tarvitse vastata, mutta osa on pakollisia. Ja sä voit rekisteröityä sinne. Ja sitten sä voit, mun mielestä sen pystyy niinku tavallaan tallentamaan ja sitten siihen pystyy palaamaan vielä ennen kuin sen lähet. Ainakin ennen on pystynyt. Ja me ollaan mitä ihmettä tuolla tapahtuu. Niin me ollaan siis hyvän puolella ja etsitään tosi rakkautta. Elikkä ei oo mikään sellainen. Hei! Ksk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 
Hän näkee jotain ikkunasta ja haluaa hakata noita selkäytimiä. Niin, etsitään tosi tarkoituksella rakkautta. Ja tää on siis tarkoitettu niille ihmisille, jotka eivät välttämättä ole löytänyt, niin kuin, tai eivät koe, että Tinder on se heille oikea paikka tai muutkaan deittisovellukset. Että ihmiset, jotka kokee ne vähän jotenkin pinnallisena tai ovat kyllästyneet siihen niin kuin tietyllä tavalla siihen pinnallisuuteen, mitä siellä on. Ja me matchataan teidät valmiiksi psykologin ja muiden asiantuntijoiden avulla. Kissa näkee jotain varmaan lintuja, kun se pomppii tuolla soulla. Ihanin ohjaaja tässä, joka on sellainen
toki myös niin kuin olette hyvissä käsissä, sen takia mä pidän teistä huolta. Se easy going vappu. Me ei tehty oikein mitään.
sellainen, oliko se lauantai aamuna sellainen treeni, että piti juosta niin kuin 400 metriä. Sitten tulla nostelen tankoa ja juosta toista 400 metriä ja nostella taas tankoa tai jotain muuta. Ja mulla oli väärät lenkkarit. Ja sitten kun mä juoksen täysin tietenkin, koska ei ole mitään muuta väiteitä. Kolmannen juoksukerran jälkeen niin mä huomasin, että mun niin kuin alaselkä, pakara, sektori on silloin muokka. Mitä vittua teet? Sitten mä vaihdoin pyöräilyyn, eli mä en lähtenyt enää juokseen. Mut sit multa avautui joku aivopieru. Sitten mä yhtäkkiä olinkin sillä, että mä kävin yhden kierroksen juoksen. Vireä. Alaselkä, oikea pakara, takareisi, polvi, pohje. Käytös koko oikea jalka. Mä huomasin heti, että no niin, nyt on tullut joku systeemi error tähän jalkatilanteeseen. Ja mä rupesin rullailemaan, sit siellä on semmonen rulla, niin ajattelin, että mä rullailen sitä pikkusen auki sitä selkää, sitten sen treenin jälkeen venyttelee. No vittu, se mitä ottanut illalla oli ihan se, että no saakeli, nyt tää on jotenkin todella jumissa tähän niinku jalkoja. Otin sit lihasrelaksantin ja ei oikein pääs kyky. Esimerkiksi vessanpöntön päällä oli vaikea mennäkö. Oli niin epämiellyttäviä tuntemuksia tuolla oikeassa jalassa. Sitten mä ajattelin, ei vitsi, mikä mummo mä oon. Että täällä mä nyt sitten yritän täällä konkata menemään. Sitten mä pystyn mun mies hieroon sitä. Ja sit mä yritin vähän rentouttaa ja venytellä pimpapampa. Ja mun kello sanoi silloin, tää urheilukello, että sen treenin jälkeen, että lepoa 3,5 päivää. Ei siis 3,5 tuntia tai 20 tuntia, tai mitä päivä, 3,5 päivää. Niin mä oon edelleen näin lepopäivällä. Ja on toi ollut niinku pikkusen parempana toi. Nyt se on pikkusen, mä sain siihen vielä lisää niinku, mä sain Voltaren nappeja, tulehduslipunappeja, ja sit mä sain Sirdaludia, joka on lihasrelaksanti. Niin niitä. Ja mä oon nyt ottanut niitä vähän kuuriluontoisesti tuohon noin, mutta on toi taas sillä, että voi helakatti. Miksi pitää urpoilla ihmislapsen? Miksi ei ihmislapsi vaan voi olla silleen niinku, hei, tässä voisi olla mun raja. Tuntuu vähän hassulta. Älä kikkaile enempää, ota iisesti. Ei, mennään vielä vähän kovempaa. Mä oon kyllä onneton tossa. Sitten mä aina täällä niinku harmittelen sitä just, että niinku nyt mä oon taas ollut niinku käytännössä, ettei oikein voinut tehdä mitäänkään niin monta päivää. Oon mä nyt silleen kävellyt ja tehnyt niinku ihan normaali kotihommia ja tällaista, että mä tuon sohvalla oon maannut, koska sekin on niinku pahinta myrkkyä tuolla selällä, että täytyy kuitenkin niinku jotain tehdä. Että semmonen täys liikuntakielto, niin ei sekään. Mut tuolla se tuntuu yhä. Olisiko se ketään hieroja, joka haluaisi ilmoittautua vapaaehtoisesti auttaa muuten selän kanssa? Tai joku liikerata-ekspertti. We do. Et semmonen pikku. No joo, no mut siis vappu meni siinä, että en viittinyt ihan hirveesti kikkailla. Emme oltu järjestettykään kyllä yhtään mitään. Tultiin ihan perheen kesken ja syötiin hyvin ja käytiin keskustassa vähän ihmettelemässä vappuun mua. Käveltiin siellä, käytiin jäätelöllä ja niinku tämmöstä, mikä oli tosi mukavaa ja mikäpä siinä, rauhallista. Mut nyt mun täytyy niinku ottaa tän kanssa silleen iisisti, että kun mä laiskautat olla se semmonen reissu sinne Berliiniin mun kaverin Kirstinin luo, niin tää ei nyt auta, että mulla on selkä tälleen jontturis. Mun ehkä pitää laittaa tuolla mun luottohierojalle, jolla mä käyn aika säännöllisesti niin viestejä, että voisiko se auttaa. Kysyn työterveyden puolesta, että onko mulla fysioterapia. Viime vuonna oli, tänä vuonna ei ole. Niin vähän harmittavaa. Se ei ole hirveän pitkää jänteistä tai fiksua työnantajalta, että sit rajaa tollaset pois, koska se sairausloma vasta kalliiksi tulee, niin kuin jos semmoiselle joutuu. Että sit taas, kun jos itsenäisesti yrittäisi käydä vähän niin kuin hoitamassa tuota selkää, niin sitten niin kuin, ei maksa itse. Ärsyttävä. Narisee mun rintaliin.
Sinäistä mä oon ollut lapsi.